Vieläkään en ole myös nähnyt, että lavalle lentäisi mitään fanituotteita. Oulussa joku yritti heittää likaiset kalsarit lavalle. Sekin on sallittu rock'n'rollissa, mutta sellaista tämä rock'n'elämä on. Eli muistakaa, naiset, tällä hetkellä siellä on kaksi komeanäköistä urosta, eli sinne voi heittää sitten kaiken näköisiä tuotteita, mitä Dannykin aikoinaan saa lavalla. Just, just. Ottakaa poikki, hoppa poikki, siellä on ilmeisesti teknisiä täällä kitansankarit.net edustautuva heti lavalle. Mitä ne pistoja on? Jani voittu! Jani on paras! Eli saadaan heti dramatiikkaa tähän finaaliin tällaista. Tämä Suomen mestaruuskilpailu pitääkin olla. Katsotaan kumpi tämän homma vie. Siellä kaveri tekniikka laittaa jälleen kitaraa kuntoon. No niin, tämä menee ihan dramaattisesti tämä homma. Tämä on kuin Juha Mieto aikoinaan hävisi muutamalla sadasosalla kisat. Tänne päin. Jaha, sieltä tulee ilmeisesti pelaajalehti täältä samat, ja tämä on sitten ensimmäistä. Katsotaan, onko siinä ihan... Siinä on ilmeisesti puhelinnumero siitä sitten. Sitä lukee Janille, että soita mulle, sä oot ihana. Tällaista tämä on tämä rockeron elämä. Joskus onnistuu, joskus ei, ja nyt näköjään sitten onnistuu. Eli katsotaan, saadaanko tämä homma oikein kunnolla toimimaan, ja lähteekö homma niin sanotusti. Jaha, banaanikin tuli lavalle ilmeisesti täältä. No niin, eipä se lähde heittelemään sieltä, koska sitten pannaan niin sanotusti keikka pois. Pojat, nyt ottakaa iisisti, puhuin pikkuhousuja saa heitellä. Seuraava kokispullo kun lentää, niin vedetään plugi irti ja lähdetään kaikki himaa. Siellä olisi Ski-Expo puolellakin jotain, lumilautoja tai jotain. Pehmeitä tavaroita vois, sieltä pikkuhousut, keneltä lähtee? Nyt on tosi kyseessä ja finaali kyseessä. Katsotaan kumpi tämä homma lähtee vielään hettälässä ja lippalaksikin päästä. Nyt on aggressiivista menoa. Jaha, niin aggressiivista aiheen, että siihen tulee paussi. Kato Jumala Messun keskus, tämä lähtee finaali. Keep on looking, guys.
joten yhtä kautta lähdetään apuun ja kannustetaan omioon. Mitä tässä riittäis tää sun lava karisma ja... Jos se riittää, niin on kitarakin syy, että ihan selvästi oli... Otti ihan niinku... Ei kovin silleen. Eli erittäin tässä kuullaan juuri näitä, että mikä on homman nimi. Haluttees te... Kumpi voittaa? Ketkä kannattaa Jania? Ketkä kannattaa Henryä? Naiset ainakin kirkuvat äärettömän kovaa Henrille. Henrillä on todella paljon naisvaneja täällä näin nyt. Henri, mistä päin sä oot kotosi? Puolangalta asti tullut. Sieltä kuuluu ilmeisesti, kun olet tullut fanibussilla tänne. Ei kun ihan omalla autolla. Eli tässä vaiheessa rokkitähti joutuu ilmeisesti omalla autolla vielä ajelemaan, mutta sitä ei tiedä, että onko tässä Suomen mestaruus taskussa tämän jälkeen. Nyt! Kitarasankarit ja perinteinen ja Benny Wong, who's gonna be the winner and who's gonna be the champion of Finland. Kuka on Suomen mestari? Tämä on erittäin jännä. Benny Naka ilmeisesti päättää siellä. This one's an easy one. Both of you guys rocked out hard. You brought it to the finals, and that's impressive. But I have to give it to my man, Yadin. Hän on repinyt jo valmiiksi painan, hän on niin rockerolla asetella. Hän on nyt Suomen mestari. Jani, tuus Jani tänne näin. Tuus tänne näin, katsokaa tätä paitaa. Näytäs vähän yleisölle. Tässä on rocki, annetaan aplodeja Janille. Tässä on rockerollia. Jani, sä oot tuoreen Suomen mestari. Sulla on ollut kivinen tie, sä oot hoitanut tää itsellesi nyt, niin mites otetaan klassinen kysymys, miltä nyt tuntuu? Hyvältä! Mestaruus! Mitä tää on? Ihan oikeesti! Sit mä pääsin haastamaan Freddy Wongiin! Eli Jani todellakin tietää, mikä on homman nimi. Eli Suomen mestari on Jani Maarela. Annetaan Janille vielä aplodeja. Mutta Janilla on tällä hetkellä
hetkellä mahdollisuus olla niin sanotusti yksi parhaista. Hän voi koittaa niin sanotusti Jenkin eli Los Angelesista tuotu Freddie Wongin tänne. Freddie on sellainen kaveri, joka tätä keppiä osaa soittaa myös rokotake kunnolla. Janilla pitäisi olla jonkunnäköistä takataskussa. Kumpi voittaa? Kysytään, kuka sanoo, että Jani voittaa Freddie? Kuka sanoo ja kuka kannattaa Freddieä, joka on maailmanmestari? Juuri näin, eli Fredillä on myös tällä hetkellä faneja täällä näin. Tästä tulee erittäin kova taisto. Katsotaan Suomi vastaan ne jenkit. Tää on nähty myös lätkä tantereella. Katsotaan kumpi tää hoitaa.